hierasit sitten firmallisen verkkosivut ja etusivun layoutin suunnitteluun käytettiin hirvittävän määrän verta, hikeä ja kyyneleitä. Eikö totta? Nyt sitä on kiva katsella. Tosi hienon näköinen. Harmi, ettei siellä käy kukaan. No okei. Käy siellä isä, äiti, siskot, veljet, kummit, kaimat ja niin edelleen. Mutta semmoinen porukka, jolla olisi merkitystä sun myynnin kehittymiselle, niin se sinne ei itsestään tule. Se rupeaa tulee sit, kun sä tarjot niille jotakin luettavaa, nähtävää lisätietoa hakukoneoptimoinnin kautta ja vielä ärhäkämmin mainostamalla suoraan tuotantopalvelulas ja ajamalla niillä sillä mainonnalla sitä liikennettä sinne verkkoon. Ja huom, ei missään tapauksessa etusivulle, vaan vartavasten tehdylle laskeutumissivulle, jossa on ihmisen asiakkaan kaipaama lisätietoaiheesta värivaihtoehdot, pinnat ja mielellään heti se tilaa tästä nappi. Ainakin sillä pitää olla puhelinnumero, sähköposti tai joku, että saa jostain kiinni, mutta mitä lähemmäs ostamistapahtumalla pystyt asiakkaan siellä verkossa viemään, niin sen parempi. Aina paras, jos sä pystyis ostaa sen sitten heti. Muutahan se on sama, kun rakentaisit kaupan tuolle kivijalkkaan ja sitten pistä sinne ollenkaan kassakone. Kattelisit vaan siinä nurkassa, kun ihmiset kävelee sisään ja ulos ja menisit illalla tyytyväisenä kotiin. Enemmän homma on semmoinen. Ostopalvelukunta. Kun teet mainontaa, niin mieti, että mitä ihminen tekee sen jälkeen, kun sen mainoksen näkee ja siitä ilahtuu tai kokee tarvitsevansa siinä esiintyvän tuotteen. Sitten klikkaa siitä ja menee sinun verkkosivuille, semmoiselle sivulle, jonka se on naperellut sille pystyy ihan tätä tarkoitusta varten. Siinä on semmoinen minimivaatimus. Huomiseen.